Edwin! Peita Sulo, peita Leo, hyvä Sulo, loistava! Oota Sulo, oota! Hyvä Mira, rauha, rauha, ei oo kiire, loistavaa, rauha, easy! Hyvä Nikko, hyvä oritus! Sulo nou! Sulo nou! Leo, drop down. Emil, keskelle! Pitäis olla keskelle, Emil! Hyvä Dani, loistava! Vielä, hei! Hyvä Ralo. Emil, silloin oikealta, eli sinä pitää peitä Leo. Eli tuolla on paikka, missä sinä pitää tuolla. Let's go! Let's go!
Ykkösen! Kakkonen! Nyt! Rauhoita, hyvä! Rauha, Vikkari! Luota! Nikko on pelaaja! Nikko vasta! Hyvä Robi, oma paikka sitten! Ja me mukaan Jussi, mä annan tuki! Jalo, täällä menee sun. Hyvä oritus, hyvä Edwin. Mitä? Puhe hänelle, että mä oon vapaa. Hyvä, että me saadaan ehkä torstaille uutuun. Hyvä Mira, hyvä liikkuu. Jees Anas! Tani oma pelaaja. Suoton aikana. Nikko! Rauhoita. Hyvä, loistavaa Vikkari, hyvä. Sulla on, jees, nyt! Loistaa, hyvä sulla. Varo vähän on. Edwinille! Loistavaa, hyvä oritus, hyvä Mira. Hyvä Edwin, hyvä sulla. Tuki! Hyvä syöttö! Hyvä oli! Josef! Hantu! Hyvä oli Anas! Hyvä oli! Emil Peisalle on! Rauha! Dani, jees, Dani, loppuun asti, ja veto! Anas, ylemmäs vaan! Loppuun asti! Robi, älä lähde ihan niin ylös! Kato, sä oot vastaus! Mira pelaaja, tänne Mira, tää pelaaja! Se on hyvä! Jees, Nikko loistaa, hyvä Dani! Dani, loppuun asti! Dani, loppuun asti, Dani, me, Mira! Anas, laita levelle! Hyvä, Edwin! Hyvä oritus! Leo Beck! Vielä vaan, Hanel! Anas, pelattavaks! Hyvä! Hanel! Tuu vaihtoon! Saada sinne! Nopeasti, reippaasti! Dani, Mira, valmiina! Dani, liikkeelle! Tehdä töitä! Palo liikkeelle, palo liikku nopeet! Palo liikku! Lähelle! Tuo ei oo kiire, kierrätä pallo! Hei, Jaaris, käys taakse!
Mikele! Hyvä pallo, mene Jussi! Mene, mene, mene! Laidas, laidas, tuon laidas. Missä tuo kiire vielä, Jussef? Dani, me, Evi nouse, Evi nouse, peskä pois, Edwin! Odota, mitä oota, laita. Rauha, rauha sulla, rauha. Hyvä oritus, hyvä oritus. Mira pelaaja, tuu tänne, tuu Mira, tuu, jees, nyt! Hyvä Mira, loistava! Vielä! Emil pelaaja, Niko 11, Niko 11! Laidasta sulo, sun! Loistava, hyvä sulo! Eteenpäin, vielä! Jees, rauhoita Pietari, älä olla, kiinni! Hyvä jalo, tu. Hyvä, hyvä! Kone ja Robi hei, Robi ja Kone hei. Otapa kiva pienessä, Leo laskee kans vähän. Rauha. Laidat tuloo, Edwin liikkeelle. Hyvä Edwin, hyvä liikku, loistava liikku Edwin, hyvä. Tuloo laidas. Loistava Emil, hyvä taito. Hyvä Rasse, hyvä yritys. Ja rauha, hengittää rauha. Mitä me jäädä palloon, että haluaa antaa sen? Tani. Ei pelaa tuon pallon käsiään. Jos on teillä käy joo. Joitko sä vettä? Joo. Ei oo kiire, veskän kautta. Ei oo kiire. Forward. Good Leo, well done, good guy. Pallo. Leo, great, well done. Loppuun asti, jees. Edvi veskä pois. Jees, Mira, loistava. Tai alas, mene se hyökkääjä. Alhaat. Hieno Mira ja vielä laidas. Hyvä Julle. Tani keskelle. Laidas. Loistava Julle. Sulla on jees Leo paikka. Hyvä, kään. Mene, Alo. Hyvä Robi, vielä saat. Hyvä idea, idea on ollut hyvin. Jees Emil, loistava, hyvä odotus. Mira pelaaja, vasen. Ei toi, tää, joo, tuu tänne, Mira. Jees, sulla on nyt! Emil! Hyvä Emil! Vielä vaan! Apu ja Rasmus osallistuu. Saa ottaa, Pasli! No niin, hyvä herätus! Tässä mitä? Jumale, hyvä! Tani! Tempai! Joel! Ota haltuun ja sitten kierretä vaan, ei tarvi samaa laitaa! Hyvä sulla, hyvä odotus! Koko ajan herää, jos Leo on poissa, tee sinä peitähän! Tää pelaaja! Jees, ei alas, te aloitte! Kuka on etualueella? Etualue! Leo, front of you! Mira, vaan taas. Anna olla. Viisi Leo. Muoto! Jokaisella on yksi pelaaja!
rauha, rauha sulla, rauha, ei oo kiire. Pidä tuu. Oni. Vähän kapeammalle toi, kaventaa toi Leonkaan. Vielä, tyhjensinä pois! Anna saloitte! Kakkos pallo, kakkonen. Rauha, rauha. Pierat. Hyvä sulla. Hyvä Edwin. Ei tohi. Nyt alle, me. Yes! Me aina saloitte! Tuomaan! Hyvä oli Alex! Oni kakospallo, hyvä! Jees Leo! Hyvä oli! Hyvä Emil! Sen hyvä! Kiitos, olet täällä vanhassa puolella. Hyvä Pietari! Löydä oma Jaakko! Löydä oma! Osunalle! Anas, vaihto on, me ottakaa. Rari,
Siellä Otto! Pidä kiinni, laitaa ne!
Yes, Aleksi. Ja alhaid on. Hyvä, Leo drop. Keskä, kanella. Hyvä yritys, Leo. Avaa nopee. Iso oma. Julle tässä sun otalta lähtee. Tänne älä mene karkuun. Tää oli sun mies. Noi, hyvä. Hyvä Julle. Nopeammin vaan pitää päästä sen omaan. Iloin hänelle on pallo. Tuu ja
myös auttakaa Nikolle, saa pallon keskelle. Romille, Romille! Hyvä pojat! Älä tipu Julle! Julle taas katso oikein täällä! Oi hyvä! Taas ylemmäksi siihen niin. Rasmus vähän tänne laittaa päin. Hyvä Hanen, hyvä duuni! Easy, easy! Rauhoita Jalo! Vastaanotto! Meenos, mene, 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 mene! Ja omille vielä! Annas mukaan! Loistava kone! Niko, Oliver keskelle! Loistava oli Julle! Ja Leo! Veltään Leo, good! Hyvä oli vielä, vielä! Casey, pelotta Vosmo! Loistava Jalo! Jalo, oma paikka! Se on sun kysellä vielä! Miten pai? Ja tuli! Hyvä! Jopa Rotte kiire! Hyvä! Se on, se on, se on, se Alas, alas, alas. Tämä oli hienosti pelattu. Tossu Jaakko! Hyvä Jaakko! Ottakaa juomaa! Yes Jaakko! Eli juoman.